tänä kesänä. Ymmärsinkö nyt oikein? Aiot matkustaa maailman toiselle puolen Himalajalle. Tunnen salatiet vuorten läpi. Etsittekö gamua? Mitä ikinä sanottekin, älkää mainitko kanaa. Olla Hissuksen kanasta. Tervehdys, kunnioitettu gamu. Tämä on kunnia. Miksi sulla on kana? Sovitaan sitten niin. Löydämme sinun paikkasi. Heitä pelastusrengat! Ei hätää! Shangri-La! Meille se on... Voitteko kääntää? Poistukaa te vihatut. Huippujengi Himalajalla. Heitä minut ylös täältä. Sä voit kyllä olla vähän painava. Höpsis. Ja nyt kaikki likoon. Paha sano, kenestä se jäi kiinni. Kokeillaan vielä. Tulossa elokuvateattereihin.